Se on moro, tervetuloa taas tallille. Tammikuun piti olla ajovideo kuukausi. Huoli pois, ensi lauantaina on tulossa omasta mielestä ainakin tosi mielenkiintoinen 145 ajovideo. Oltiin jääradalla piikkipyörillä ja Volvo yllätti kaikki. Mutta siitä lisää lauantaina. Nyt meni kelit aika huonoksi, nyt on vettä tullut ja plussaa, nyt ei pysty oikein ajamaan, niin tein tähän väliin nyt tämmöisen ajankohtaisen videon, kun vuosi on vaihtunut. Tämä tuli jo hetki sitten, eli Suomen Volvo-kerhon niin uusi kalenteri, 24 on ilmestynyt ja tämä tuli jo meille jäsenille tuossa tovi sitten. Tämä on yksi tämmöinen loistava jäsenetu, eli jos olet jossain vaiheessa miettinyt Volvo-kerhon jäseneksi liittymistä, nyt se kannattaa tehdä ehdottomasti. Tämä kalenteri on aivan loistava. Mullahan täällä on näitä kalentereita. On kesäkuussa näköjään 23 kalenterin kääntänyt, niin se on tuolla vähän kaukana. Tämä 24 kalenteri mun pitäisi ehkä laittaa tähän johonkin vähän lähemmäs, että se olisi helpompi kääntää toi. Se me tehdään, toi sivu on helpompi kääntää, mutta hei. Käydään nyt läpi, että mitä täältä 24 kalenterista löytyy. Nyt nimittäin laitettiin meikäläisen Volvo-tietämys aika tiukille ja virheitä varmaan tulee, niin tarvitsee vähän tunnistusapua. Mä tykkään jo heti tästä kannen kuvasta, niin täällä on Rajaniemen Jani ottanut tämän kuvan, niin 24 Volvo, niin hyvin tyylikäs. Veikkaan, että herrat, jotka tonne konehuoneeseen katsoo, niin ihan vakiomoottori eivät siellä ihaile. Näin voisi näkkiseltään tuosta päätellä, sen tarkemmin nyt tietämättä. Mutta tammikuun auto heti jo aiheutti tuota pientä päävaivaa, mutta tämähän on tuttu näkyy tuolla ollut kesällä. Sen verran googletin, niin löysin. Niin mun mielestä tämä nyt on 740, olisiko vielä GLE, nyt on ihan varma. Eli auttakaapas nyt vielä tunnistamaan, että menikö oikein 740 ja on tämä tammikuun auto. Niin valot on, mun mielestä onko nämä niin kuin jenkkimallin valot, tämän tyyppiset. Niin pistäkääs autotietäjät nyt vielä täydennyksiä, että mikä oli tammikuun auto. Mullahan on tämä vanha taulu. Tämän aikanaan, kun yhdessä autoliikkeessä tehtiin muuttua, niin mä sieltä sain, niin täällähän oli näitä 740 Volvoja, niin näitähän on vuoden 86-92 välissä tehty 358 000, melkein 359 000, niin melkoinen määrä niitä tehty ja loistava auto. Kun taas sitten kun mennään tänne helmikuuhun, niin tämä nyt on 740, onhan nämä niin samannäköisiä, niin kyllä taitaa tuo tammikin olla 740, mutta helmikuun 24 auto on mun mielestä hyvin nätti, niin 740 on kyllä todella, no kuvaakin on tietysti hyvä, mutta näyttää niin kuin tosi hyvin säilyneeltä tämä klassikko. Hyvin tämmöinen niin kuin suomalainen kuva onnistunut. Maaliskuussa on taas sitten mulle paljon tutumpaa materiaalia, eli täällä on nyt sitten jo vähän vanhempi auto, niin täällä on Duetti. Aika tuommoisessa, sanoisinko, on sille tyypillisessä ympäristössä minusta haettu, en tiedä missä on otettu, mutta haettu hyvä tämmöinen niin kuin luonnollinen ympäristö, varmaan juurikin oikeaa ikäkautta löydetty, niin mutta onko noi ne leveämmät pellit vai onko nämä käännetyt? Mun mielestä ei näytä ihan vakiovanteelta. Pistikääpäs kommenttia, että kyllä näyttää, että toi huuli olisi leveämpi, että ei ole ihan vakiovanteella toi Duetti, niin. Mut hyvä väri, just tommonen harmaa, mikä toin aikakauden auto on, niin loistavasti sopii, mutta siinä oli maalisku. Eli toi Duettihan oli Volvo PV445/P210 Duetti, ja niitä on 53 ja 68 välisen aikana tehty semmoinen reilu 97 000 kappaletta.
Huhtikuun auto on taas itselle hyvin tuttu ja mun mielestä hyvällä tämmöisellä maulla, niin rallimaulla, niin tätä autoa on laitettu. Ja minusta tuo paljastaa tuolla tuulilasissa, että tässä saattaa edelleenkin olla se moottori. Mä nimittäin googlettelin ja kattelin, kun jotenkin tämä tuntui etäisesti tutulta tämä auto, niin mä tuolta googlettelin ja löysin vähän vanhoja projektipäiväkirjoja, ne oli kyllä 10 vuotta vanhoja ylikin, niin tässä autossa on jossain vaiheessa ollut vinokone, eli B230FB, ainakin sillä moottorilla ollut, niin voipi olla, että tuolta löytyy löylyä tuolta konehuoneesta tästä, eli tämähän on 142 kaksiovinen, niin siitä erottaa 142 ja 144. Tässä mun seinäkartassa ei 142 olekaan, täällä on vaan 144. Nyt en tiedä sitten, että onko toi valmistusmäärä. Eli kun 144 on tehty 67-74 välillä, toi vähän vajaa 1,983,000, niin mä en tiedä, sisältääkö tämä luku nyt sitten myöskin ne kaksoviset, eli 142, joka niin kuin mullakin tässä nyt on pikkusen vielä vaiheessa, niin tämä 142, mikä tässä taustas on, ja sitten noita 145, mikä mullakin on, niin niitä on tehty 268,000 kappaletta. Ja 164, niin 153,000. Sitten saattaa tulla toukokuussa taas vääriä tunnistuksia. Niin mutta yritin googletella ja katsella, niin kyllähän tämä on Volvo C70. Niin kommentoikaa taas, jos meni niin ihan pipariksi, mutta kyllähän tämä hienoissa rantamaisemissa kuvattu Volvo Avo, niin C70hän toi on. Pistäkää kommenttia, menikö toukokuun tunnistuskin pieleen. Kesäkuun kuvaa on taas aika helppo tunnistaa, sen suurin osa tietää ilman sen suurempaa tietämystäkään, niin Amazonihan siinä on, ja nimenomaan sitten vielä kaksiovisena versiona, ettei ole neliovinen, vaan kaksiovinen Amazon. Amazonehan aikanaan tehtiin, siellä oli tosiaan näitä mallimerkintöjä, oli toi 1200, 120, 130, oli kaksiovista ja neliovista, tässä kuvassa on nyt neliovinen, niin 57 ja 70 vuosien välillä, niin melkein 600,000 tehtiin Amazoneja, ja sitten oli vielä niin tuossa oli toi B1800 pyhimysvolvo, sitten oli vielä nämä B220 Amazon farkut, niin niitäkin tehtiin vielä reilut 73,000, no 62-69 vuosina tehty. Ja heinäkuussa onnellisen parin vieressä niin on kans todella tyylikkään näköinen, oikein aikakauteen sopiva väritys toi, ja vitsiko sopii hyvin noi kromipuskurit ja noi pölykapselit, niin sopii kyllä ihan, kyllä toi on todella tyylikäs toi Amazon. Ois kyllä kiva joskus, kun omastakin tallista tuommoinen Amazon löytyisi. Elokuun autona taas hyvinkin tuttu, eli 144. Neljä ovea tosta taitaa, ei tarkenna, niin siinä varmaan mallimerkintä on. Ja vanteina on jälleen kerran tämmöiset levitetyt, ja sitten siinä on toi pölykapseli keskellä. Mä itse tykkään näistä vanteista tosi paljon. Ne on paljon tyylikkäämmän näköiset kuin nuo alkuperäiset, että itseltä vielä puuttuu. Onko ne joku 5,5-tuumasta oli ne alkuperäiset, tai tähän on varmaan aika monet itsekin sitten levitellyt, niin en tiedä, että onko nuo levitetyt vai onko ne ihan alkuperäiset. Jos alkuperäiset on, ne on aika hinnakkaatkin ne vanteet. Syyskuussa jälleen hyvin klassinen niin Amazoni on päässyt kuvaan, syksyiseen kuvaan, niin kuin syyskuussa kuuluu ollakin. Ja sitten taas kyllä googlettelin kuvahaulla näitä, niin kun ei ole aina kiva sitten tässä videolla niin puhua ihan puuta heinää, mutta kyllä nämäkin nyt mun mielestä molemmat on C70, että katsoin noin antennit ja vanteet ja muutenkin niin tätä tyyliä, samoin kuin toi, niin kyllä tämä mun mielestä tämä takimmainenkin on
on noin C70, että siinä olisi kaksi C70 osunut samaan lokakuiseen kuvaan, niin, mutta pistäkää taas oikeat vastaukset tuonne kommentteihin, että pieleen meni. Marraskuun auto onkin tuolla poliisiaseman edellä, edessä. Tosi hieno kuva minusta tämäkin. Toi on nimittäin, toi poliisin kylttikään ei ihan mikään uusi ole. Niin todella hienon näköinen, niin 142 näkyy siinä. Ja mun mielestä tyylikkäät noi lisävalot sopii tuohon puskurin noi pyöreät ja alkuperäiset vanteet pölykapseleineen ja vielä valko sivurenkaat, niin sopii tollaiseen tyylikkääseen autoon. En tiedä, onko tää ollut joku edustusauto, koska on noin toi tommonen, onko toi nyt tumma sininen vai onko toi ihan musta toi väri, mutta erittäin onnistunut kuva ja todella hieno auto marraskuussa. Joulukuun kuva on talviajoista napattu ja mun mielestä tää kuva on näkynyt jossain muussa. Olisiko tää ollut siellä Volvo Vietis siellä lehdessä jossain vaiheessa, en ole ihan varma, mutta PV444 tässä kuvassa on taivalta matkaa. Näitähän oli, mä itse asiassa kun tätäkin googlettelin kuvahaulla ja katsoin, niin vähän aikaa ihmettelin, että miten toi näyttää tuolta toi grilli, etusäleikkö tuossa, mutta mä luulen, että onko tää sitten vanhempi, niin vanhemmissa oli tämän mallinen, että sitten se on pikkusen muuttunut, vai onko tää sitten uudempaa mallia, niin pistäkääs tietäjät tonne, että missä vaiheessa niin PV444 niin etusäleikkö on muuttunut, eli PV444 ja 544 erottaa helposti esimerkiksi tuosta tuulilasista, eli 444 vanhemmassa niin on kaksosainen tuulilasi ja sitten 544 on taas sitten jo yhtenäinen toi tuulilasi. Eli noita PV444 niin on vuodesta 47 vuoteen 58 valmistettu. Niitäkin on kuulkaa melkein 200 000 tuolta hihnalta painettu ja sitten sitä uudempaa versio eli 544, niin sitä on vuodesta 58 vuoteen 66 tehty ja melkein 250 000 kappaletta noita 544. No se oli semmoinen Volvojen tunnistusvideo tällä kertaa, niin todella tyylikäs kalenteri on taas toi 2024 kalenteri. Kiitos vielä kerhon aktiiveille, että kalenteri on taas täällä kerholaisten ilona, niin mä pistän sen tuohon seinään. Se siinä sitten auttaa taas koko vuoden ajan ja ilahduttaa minua ja varmastikin, kun näitä videoita tältä tallilta tulee, niin se kalenteri tuossa taustalla aina vilahtelee. Mutta hei, kiitos kun katsoit tämän videon. Muista pistää peukkua videolle ja kommenttia tuonne alakertaan, että mitkä tunnistukset meni pieleen tai mikä oli sun oma suosikki kuukausi ja mikä oli suosikki auto. Ja jos et ole kanavaa laittanut vielä tilaukseen, nyt kannattaa Hanssin Talli laittaa välittömästi tilaukseen ja kannattaa soittaa myöskin kelloa. Me nähdään seuraavassa videossa. Tjommoro!